Hyvät matkustajat, tervetuloa pikajunaan. Ensin on Toijala, sitten on Hämeenlinna, sitten on Riihimäki, puoli kuuden aikaa, ja sitten on Helsinki, uuden jälkeen. Hyvää matkaa. Aamulla taas väärin. Ei se mitään, mäkin vedin neiden sähköveturissa dieselpilli. No joo. Lähkö Kaljalle? Voisin mä lähteä, mulla on sellainen 10 minuutin paussi tässä. Jaa niin, Pieksämäkeläinenhän tulee vasta puolelta. Joo. Mitäs Raimo? Tulee kuule Hämeenlinnaa kohta. Ah, joo. Mikä se illalla? Kuopio, Pieksämäen kautta. Joo. No.